Jep. Hopeista kalvoa, hopean väristä kalvoa. Vanha kännykkä, mutta joka kuitenkin toimii. Ja kello. Mitähän näistä saatais aikaiseksi? Kello ei tullut siis postissa, vaan mä sen ihan itse kävin ostamassa Prismasta, ja alun perin oli siis tarkoitus käydä ostamassa valokuvakehykset ja tommonen mustaa maalia, mutta sit mä löysin tämmösen näin. Varoitus, muovipussi voi olla vaarallinen, älä pidä sitä lasten läheisyydessä. Max. No joo. Semmonen kello, ja tämä on... Onks tää erilainen, mitä kaupassa oleva tämmönen oli niinku, että siellä oli... Ei, on siellä pahvi tuolla taas siellä silässä, ei kun sisällä. No, sitten otetaan se auki. Jos löydetään vaan jostain sopivan kokoinen rivimeisseli. Se on aika hyvää. Yksi. Kaksi. Kolme. Ja niin, irti. Neljä. Noin. Lasi tai muovi on täynnä jotain kuviota, kun katsoo valua vasten. Lähteeköhän noin pesemällä pois. Toivottavasti. No, ei voi mitään. Laitetaan se tuonne. No voi vittu. Öps. Lähti video pyörimään. Ei oteta sitä mukaan. Vaikka Julian ilet on ihan hyvä. Kyllä, mutta ei oteta häntä mukaan tähän videoon. Ai saatana, kun toin. Tiukasti siinä kiinni. Terävät reunat saa. Noin. Ja. That might be a problem. Se onkin liimattu toi pohja tonne noin. Katsotaan, saanko sitä sieltä irti. Ja miten tää lähtee tää... Itse kello taitaa lähteä. Tuossa on klipsi. Se lähti siltä puolelta. Toisella puolella on vähän erinäköinen systeemi, mutta se vissiin lähtee ihan noin. Hyvä. Lähteekö tää? No ei se oo vissiin kuin ehkä reunoista sinne liimattu. No. Pakkoko Kiinan poikien on se niin tiukkaa sinne laittaa? Ois voinut jättää ihan ilman liimaakin tän tänne paikalle. Mikä siinä? Miten se otetaan se sitten väkivalloin sieltä irti? Niin kuin varmaan fiksuimmat jo
on hoksannut, niin tätä systeemiä ei ole tarkoitettu noin niinku sit loppupeleissä kelloksi. Kivaa liimaa, laitetaan toi tonne. Ja sit siellä on reikiä, jotka mä vissiin joudun sitten laittamaan umpeen jollakin systeemillä. No ei se mitään, katsotaan mitä tästä saadaan aikaiseksi ja otetaan sitten seuraavaksi toi lasi käsittelyyn. Ja sieltä sitten otetaan vähän sen tolua ja paperia ja otetaan se puhtaaksi. Sama toiselle puolelle. Mistä? Missä paperi ei ole kyllä tähän systeemi ei ollut kyllä niinku yhtään hyvä ratkaisu. Siitä jää niinku kauhea kasa nöyhtää näköjään tuohon. Olisikohan mulla yhtään. Tuossa on tommonen tyynyliina ja katsotaan saasko sillä noin nöyhtät pois. Suurin piirtein. Pöydältäkin nöyhtät pois. Jempa jaa, ja sitten olikos minulla sakset jossakin? Sakset. Kyllä ne jossakin on. Ja kyllä tuota löytyy sakset. Perkele. Noin. Noin, sieltä leikattiin vähän sopivamman kokoinen kappale siihen. Ja sitten tässä jommalla kummalla puolella. Pitäisi olla kalvo, mutta kummalla puolella se on, että mistä kohti tämä lähtee irti. Tähän olisi helppo ottaa teipillä toisistaan nämä kalvot, mutta nyt ei tähän hätään tai löytyä teippiä, niin yritetään katella täältä semmonen kohta, missä on
sakset ollu. Noin. Ei varmaan näy kamerassa, mutta tommonen... Ihan ei kun näkyy se ehkä vähän sen. Tommonen kalvo siinä on, mikä sitä pitää ottaa irti. Mut sitä ennen otetaan siihen tujaus. Noin. Et saahan se sitten kohi liikkumaan siinä sillain nätisti ilmakuplat pois. Ja mä olin varannut tähän semmosen juttujutun, millä mä saan ne ilmakuplat painettua pois, mutta tuota mä olen nyt sen sitten laittanut paikkaan nimeltä Jemma. Niin otetaan tosta nyt vaikka tommonen sitten tällä kertaa. Ja sitten se yritetään siihen laittaa A oikeaan kohti, B mahdollisimman vähäisillä ilmakuplilla, noin. Ja sitten otetaan toi, noin. Ja painetaan sieltä ne ilmakuplat pois, jota sinne nyt näköjään sitten kuitenkin joka tapauksessa jää. Sinne päätyi jo hiuskin tai partakarva vai mikä lieneekään. No, ei se mitään. Nyt se saa luvan olla siellä. Näkyisköhän se tuossa kamerassa. Jos se kamera vaan tarkentaa siihen kohti, niin... Niin, se peilipinta, niin sehän tarkentaa tietenkin tonne, mitä näkyy peilissä, eikä siihen peiliin. Kilas. Manuaalitarkennusta. No eli siinä kohti löytyy hius tai partakarva tai mikä lieneekään. Ja sitten sieltä sipastaan toi ylimääräinen. Semmoinen asi muuten tarttuu aika tiukkahan tohon. Kun siellä on vähän nestettä pohjalla, niin tarttuu aika sairaan tiukkaan. Ja sit sieltä otetaan ylimääräisiä pois. Ja olikohan tässä... Ei varmaan ollut toista.
toista kalvoa enää siinä tota. Noin. Ja. Semmonen peili siitä nyt sitten. Laitetaan se. Noin. Semmonen peili siitä tuli, eikä. Ei mikään paras mahdollinen ja näkyy oleva. Noin asennusrannut siinä näkyy oleva, mutta tota. Eikä kamera tajua tarkentaa tuon peilin kautta, mutta tota. Jonkun näköinen peili siitä nyt sitten kuitenkin se tuli ja. Tämä nyt ei tietenkään. Ehkä ihan niin. Niin hieno ole, kun tämä on tämmönen. Itse asiassa tämä koko projekti on vähän tämmönen. Testiprojekti. Ja tota. Sitten tehdään semmonen homma, että laitetaan toi kännykkä tonne sisälle ja katsotaas miltä se näyttää. Onhan sais ton noin. Sehän näyttää juuri sellaiselta, niin kuin sen piti näyttääkin, paitsi että kamera ei siihen näköjään tota noin, niin saa kiinni oikein kunnolla. Mutta siis, jaha, nyt kamera tarkentaa aina. Kamera ei tiedä kumpaan tarkentaa, tarkentaako tuohon kelloaikaan vai kameran jalustaa. Ja tota. Mut siis semmonen Magic Mirrori tuli siitä, että siellä näkyy. Mä laitan vielä helvetin hakukone. Niin tota. Semmonen siitä tuli, että tota. Siellä nyt näkyy kelloaika ja päivämäärä ja sitten tuohon. Mulla ei nyt ole asetukset sillä, että siinä kalenterimerkinnät näkyis, mutta tuota, siinä tulee kalenterimerkintä näkyviin, että tuota, et, mitä on tapahtumia tulossa. Ja tosiaan näköjään tämä oli oikeastikin vaan tämmönen ihan 2 sekunnin testijuttu, vaikka nyt 18 minuuttia näköjään video on tullut tässä vaiheessa kuvattua, niin tota, et niin kun onnistuuko tämmönen ja näkyyhän tämä onnistuvan ja kokeilen nyt sitten, että tota näyttääkö se niitä noita kalenterimerkintöjä ja saatan itse asiassa tehdä semmosen tuon siitä testikalenterimerkinnästä semmosen, jolla on muutakin merkitystä kuin että se on testikalenterimerkintä, mutta tota, siitä hetken päästä lisää. Noin, ja siinäpä se on nyt sitten seinällä. Ja tota, se nyt ihan huippupeili ole, mutta tota, kyllä siitä nyt naamassa näkee. Ja sitten kun me zoomataan tonne siihen peiliin, eikä peilin heittämään kuvaan, niin pääsemme. Meillä näkyy kelloaika ja sunnuntaipäivä ja sieltä löytyy kissanleikki. Ja. Sitten tuossa alla on taas todiste siitä, että amerikkalaiset on tylsiä ja idiootteja. Kun tää 11-11.30 on kellonaika. Mutta tuota noin niin, kuten
tuosta kellonajasta voi päätellä, niin tai no, voi ja voi päätellä, mutta siis niin kuin kuitenkin täällä siis pitäisi lukea 23-23.30 ja toi. Mutta toi niin noin niin kuin toi 10 000, mikä tossa ehkä juuri ja juuri näkyy. Otetaanpas vähän lähemmäksi kameraa, että se niin kuin näkyy. Ja tarkennetaan. Siitä ehkä se juuri ja juuri näkyykin. Niin. Tässä nyt ei ehkä ihan tälle päivään, mutta huomiselle viimeistään, niin tulee yksi 10 000 täyteen meikäläisen kanavalla, että se ei todellakaan ole tilaajien määrä, eikä se nyt todellakaan ole mikään sen isompi juhlan aihe, mutta mainitaan nyt sen verran kuitenkin, että 10 000 katselukertaa tulee mun kanavalle täyteen tuossa noin niinku ihan näille näppäimille. Ja todennäköisesti siinä vaiheessa, kun tämä video julkaistaan, niin se on jo yli 10 000. Ja se ei ole tosiaankaan sen erityisemmän mikään ison juhlan paikka, mutta se on kuitenkin 10 000 enemmän katselukertaa, mitä mä ikinä koskaan milloinkaan ajattelin, että tulisi meikäläiselle YouTube-kanavaan, koska mä en ole sillain niin kuin, vaikka tää on tehty 2010 tää perustettu tää YouTube-kanava, niin se oli ensimmäiset 4-5 vuotta sillä, että sillä ei ollut videoa, niin. Tästä on suunta ylöspäin, jos mä vaan jaksa videoita tässä niin kuin vääntää ja kääntää. Ja tää oli tosiaan tämmönen pikaprojekti, jossa niin kuin kokeilin, että toimiiko tämä systeemi. Ja siellä nyt on toi partakarva ja kuplat tuolla. Mutta täydellistä tästä nyt ei ollut tarkoitus tehdäkään tässä vaiheessa. Seuraava on sitten täydellinen. Näillä mennään.